Voiko itäneitä perunoita syödä? Varon näitä perunoita. Ruokaa pitäisi alkaa tekemään, mutta kappas perunat ovat lähteneet jääkaapissa itämään. Pitääkö sännätä kauppaan ostoksille vai voisiko perunoista vielä valmistaa ruokaa? Monelle varmasti tuttu tilanne, joten me kerromme vastauksen pulmaan. Perunoiden syömäkelpoisuuteen vaikuttaa pari seikkaa. Tästä tiedät, voiko itänyttä perunaa vielä syödä. Itäneiden perunoiden syöminen on täysin ok, mikäli itu on alle puoli senttiä pitkä ja jos peruna on vielä jämäkkä. Kuori perunat ituineen ja heitä kattilaan porisemaan. Jos itu on pidempi ja peruna pehmentynyt, sitä ei enää kannata syödä. Sama pätee, jos perunat ovat väriltään vihreitä. Itäneet ja vihreät perunat sisältävät paljon glykoalkaloideja, jotka voivat pahimmillaan aiheuttaa myrkytysoireita kuten vatsa- tai suolistokipua, ripulia, oksentelua ja hermostooireita. Varo siis tällaisia perunoita.